mennään. Päällimmäiset. Hyvä voitto, erittäin nihkeellä pelillä se, että kaverimäärät ensimmäisen puoliskon pelistä täysin, että mitä siellä tapahtuu. Ei ollut mitään yllättävää, mutta tehtiin just niitä asioita, mitä ei pitänyt tehdä, että kaveri saa pelaa isoilla vesillä sitä palloa, niin siinä ne on hyviä, mutta kun laitetaan pojat kamppailemaan, niin sitten alkaa kääntyä meitä. Mitä siinä 6 minuutissa tapahtui ja vähän enemmän? Toinen erä 2-6 yhtäkkiä. Hähätää, mulle ei oo siihen vastaan. Kaveri pelasi silloin niinku hyvin. Se oli just sitä peliä, mitä kaveri haluu pelata. Ne saa tilaa, tykkää heitellä tuonne maalille ja se on siellä minun vahvoja, ettei mitään niinku päästä ne paineista jo vähän täällä ylempää, ettei niin helposti pääse heittelemään. Pakko kysyä jatkoksi. Siinä 2-6, miltä tuntui penkillä. Tietysti kaikki uskot täältä vielä tullaan. Totta kai ei oo. Tää niinku ei luovuta, että oli tilanne mikä tahansa. Se oli kumminkin silloin 35 minuuttia jäljellä penkillä, niin tiedettiin, että oltiin pelattu niin huonosti. Se ei johtunut siitä, että kaverista on ylivoimalla, vaan me tehtiin oikeasti huonoja asioita sitten. Ei se mitään se kummempaa, että sitä aika lisää, mutta saatiin vähän korjattua trendiä ja sitten olikin ihan hyvä. Tää tarjosi kaikki herkut yleisölle. Ei mitään tähän maalista välierän junnaamista. No ei todellakaan, kyllä oli draaman kautta jos johonkin suuntaan, mutta tällaista se urheilu pitää ollakin. Ei varmasti mikään valmentajan unelmapeli, että jos 9 ja 7 menee omiin, mutta pelaajat nauttii ja yleisö nauttii. Käytiin tekemään vielä varmuuden vuoksi, niin tuli 2 maalin ero siinä, että ei mennyt ihan jännäksi. No aina kainaalon alta varmaan niin oli siikkikin. No sinne päin, että ei kuulu mulle siitä alusta. Sitä maaliin kohti välillä osunut välillä ja näin. Minkälainen pelata nyt? Vanha paita vastas, entinen paita, sanotaan niin ja näin päin, kun kavereita vähän ja tällaista. Tää pakkokysymys tähän. No tuohan se ekstralla taustalla, mutta okei siellä enää niin paljon, että enemmän on varmaan kavereita johdossa, huollossa ja valmennuksessa kuin kentällä, mutta onhan se aina erikoista pelata niitä. Kysy ekstralla taustalla. Huomenna jatkuu. Minkälainen peli? Mitä tässä välillä? Ei paljon voi juoda. Nyt juodaan, syödään hyvin ja vähän palautellaan, niin ollaan sitten huomenna valmiita. Varmasti tämä nopea pelitahti sopii meille paremmin kuin kaverille. Että kaveri joutuu käyttämään vähän pienempää rosteria, mitä me joudutaan käyttämään. Että se on kaikki etu meille. Joo, ryöstöretki ei onnistunut, että niiden on olisi kohtuullinen aika huomenna voittaa tai näyttää huonolta. No joo, että varmasti kaveri laittaa joka peli ihan kaikki sen niin kuin tehdään mekin, että meidän pitää olla alusta asti hereillä ja alkaa kamppailemaan saman tien, niin hyvä tulee siitä. Hyvä. Kiitos. Tää rupeaa olemaan niinku joka pelin jälkeinen rituaali, kun maaleja tulee ihan ryppäissä. Sä oot nyt säästänyt ne tänne keväälle sitten. Joo, näin jo. Onhan tässä ollut paljon peleistä poiskin. Koko ajan vaan tuntuu paremmalta ja paremmalta tuo peli, että päässyt paremmin mukaan siihen hommaan. No mitä, työntehon kautta niin tulee joskus onnistumisia. Mites aika koviakin otteita sillä tavalla, että haittaako se vai tuossa vaan fiilistä? Se tuo fiilistä, kuuluu tähän luonteeseen tässä vaiheessa. Että mukavaa, kun saa vähän ottaa kunnolla kroppaa. Ja pienet painiheitot on ihan ok. Joo, ei, kuuluu juttu. Huomenna jatkuu aika tiivis tahti. Mikä ohjelma tälle iltaan? No ei tässä mitään. Palauttelut, kylmäalkaat ja hyvä ruoka siihen ja sitten vaan untapalloa ja fokus huomiselle ja niitä samanlaista taisteluhan siellä lukassa. Mitä siinä toisessa erässä oikein tapahtui? Niin, se tietysti. Oli huono jakso oli, että pallo tuntui pomppimaan kaverille ja oli vähän merkkauksiakin miten sattuu. Ja siinä oli synkkä hetki, että sitä pitää vähän nyt varmaan porukalla katsoa tuossa videoa ja pohtia. Koska viimeksi on taottu teitä vastaan 25 minuutissa 7 maalia? Ei ole faktaa tähän. Mutta se on aika paljon. No, se on siis todellakin liikaa. Mitä coachi sanoi aikalisällä? Silloin onko se 4 maalin ero siinä vaiheessa? En tiedä mitä oli ero, mutta ei, siis omaa tekemistä. Siihen vaan, että oltiin kaverin temmossa liikaa. Siihen omaan juttuun ja siihen, niin sitä kautta. Sehän se oikeastaan oli se pelko, että jos mennään siihen niiden vauhtiin, että jos oma vauhti pysyy, niin ne ei pysy mukana.
kyllä se näin on. Pitää vaan omaa hommaa ja omaa jalkaa käyttää siinä, että turhaa lähteä kaverin kävelyyn mukaan. Sillä ne yrittää meidän vahvuudet sitten poistaa, että pitää vaan jalkaa riittää kunnolla. No ei mitään, antaa parhaan kasvaa. Se on.